No niin, tervetuloa kaikille takaisin tänne uuden Filosofin päiväkirjat videon pariin. Tässä videossa mä käsittelen aihetta salaliittoteoriat ja ehkä miten niissä ajatellaan. Ja minä sain tämän aiheen teiltä katsojilta, joten kiitos siitä. Eli ennen kuin mä aloitan puhumisen salaliittoteoriasta ja ajatuksista, miten niitä voi ajatella tai näin, niin mä haluan sanoa sen, että kaksi asiaa mä haluan sanoa ja ilmaista. Ensimmäinen on se, niin kuin mä olen varmasti minun muissakin videoissa sanonut, että se miten minä ajattelen tai miten minä näen sen asian, niin se ei ole mikään semmoinen, että sinunkin pitäisi uskoa siihen tai että se olisi joku ainut ja oikea totuus, vaan mielestäni sinä saat ajatella, miten sinä haluat tästä aiheesta ja saat olla samaa mieltä, saat olla eri mieltä, molemmat on ihan ok. Toinen, minkä mä yritän sanoa tässä videolla tai sanon tällä hetkellä tässä videossa on se, että kun mä itse mietin tätä salaliittoteoriaa tai salaliittoteorioita ja niihin liittyviä ajatuksia, niin eilen esimerkiksi mulle tuli kauhea migreeni. Ja myöskin aivosumua, joka siis, kaikki nyt tietää varmaan mikä on migreeni, mutta siis aivosumu on semmoinen sana, jota käytetään kuvaamaan silloin, kun ei niin kuin tavallaan pysty ajattelemaan silleen niin kuin, että tavallaan tämä ajatus ei kulje. Eli jos sulla tulee tämän videon aikana jossain kohdassa, siis ei välttämättä tule, mutta voi olla sellainen ihminen, jolla tulee tällainen ajatus, että tulee vaikka aivosumu, niin silloin on hyvä vetäytyä tästä videosta mielestäni ja sitten palata, kun tuntuu taas, että on tai pystyy ajattelemaan silleen niin kuin järkevästi. Koska salaliittoteoriat ja niiden ajattelu, niin se kuormittaa mieltä todella paljon. Okei, mennään sitten aiheeseen. Eli mikä on salaliittoteorian tai miten se koetaan? Niin minä määrittelen sen näin, että salaliittoteoria on yleensä ajatus johonkin, mikä ei välttämättä ole totta. Siis tavallaan niin kuin se voi olla totta, mutta se ei tavallaan voi silleen jollain esimerkiksi faktalla, niin kuin, että jollain faktalla voi kertoa, että se on oikeasti totta. Eli uskoo johonkin, mikä voi olla totta, mutta se ei välttämättä ole totta. Niin. Ja mä puhun 3 semmosesta salaliittoteoriasta, tai no kaksi on salaliittoteoriaa, mutta toinen on vähän semmoinen ei välttämättä niin salaliittoteoria. Eli ne aiheet on, ne 2 salaliittoteoriaa, mihin minä itse uskon, on Area 51 ja niin ufot ja alienit. Ja toinen on Illuminati. Ja se 3. aihe on sitten kysymys siitä, että onko maapallo pyöreä vai litteä. Mennään tässä järjestyksessä. Aloitellaan siitä Area 51 ja alieneista. Eli mikä tämä niin on tämän salaliiton takana on se, että Area 51 niin se on sellainen paikka, johon ei kuka tahansa pääse ja se on hyvin salattu semmoinen alue, jolloin jotkut ihmiset voivat ajatella, että siellä voisi olla alieneita tai heidän teknologiaa. Ja sekin on osasyy sille, että miksi minä uskon näin, koska se on salattu alue. Ja koska minä ajattelen, että kaikki maailmassa on mahdollista, niin silloin se tuo myös sen mahdollisuuden, että sekin on mahdollista, että siellä on ufoja ja niiden teknologiaa. Tiedänkö minä? Siis en. Minä voin vain olettaa, mutta minä en voi olla varma, koska monesta asiasta elämässä ei koskaan voi olla varma mielestäni.
Mutta sitten voi tietenkin tulla tällainen ihminen, joka on vaikka ollut töissä siellä Area 51 ja hän voi sanoa, että koska minä olen töissä, niin minä näin, että siellä oli alieneita tai minä olen töissä ja ei siellä mitään alieneita ollut. Niin tässä taas syntyy se, että joskus ihmiset ovat sellaisia, että he valehtelevat, niin se tieto ei välttämättä ole niin kuin, on semmoinen kysymys, että onko tämä totta vai ei. Koska siis miten tähän saisi ehkä niin kuin semmoisen niin kuin vastauksen, että se olisi ehkä 100% totta, niin se pitäisi ehkä itse kokea. Joka tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi itse henkilökohtaisesti mennä Area 51 ja nähdä mitä siellä on, jotta me voimme itse kokea sen ja sitten levittää sitä, mutta sitten taas tulee tämä, että toisesta syystä tai toisesta se ihminen, joka on oikeasti kokenut sen, niin hän voi valehdella niin kuin tämä, että jos joku on ollut töissä siellä Area 51 ja hän sanoo, että ei siellä mitään ollut, niin se voi olla valetta, mutta tosissaan se, että pitää kokea minun mielestäni se, että voi sanoa, että mikä se oikeasti on se totuus. Ja tässäkin asiassa siis se on mahdollista ja minä voin vain olettaa, mutta minä en voi tietää sitä 100% tarkkuudella sitä, että siellä olisi alieneita tai ufoja tai mitä tahansa. Okei, sitten mennään toiseen salaliittoteoriaan, jonka nimi on Illuminati. Illuminatin tarkoitus tai se salaliittoteoria menee, tai se ajatus menee niin, että on henkilöitä, jotka ovat niin kuin, että heillä on paljon valtaa maailmassa ja he jotenkin niin kuin yrittävät hallita ihmisiä ja esimerkiksi he yrittävät niin kuin vaikka symboleilla saada ihmisen ajattelemaan jollain tavalla. Puhutaan siis siitä mikä se on se ei niin kuin alitajunta oli se sana, mitä mä hain. Eli siis jollain symbolilla voi olla se, että se menee sun alitajuntaan ja saat uskoa sitä. Siis se on kyllä aika raju väite, mutta ja sitten uskotaan, että heillä on yhteys niin kuin Luciferiin tai tällaiseen, niin kuin, että he palvovat Luciferia, mutta siis, miksi minä itse uskon näin on se, että minä olen nähnyt musiikkivideon, jossa on risti väärinpäin. Ja yleensä risti väärinpäin merkkaa no ei se aina välttämättä, mutta yleensä se merkkaa Luciferia. Niin tässä tilanteessa mulle tulee taas kysymys, että miksi? Miksi se risti oli väärinpäin, miksi se voi olla oikeinpäin? Siis se voi olla sattumaa, että se on vain vahingossa laitettu, tai siis tässäkin on se, kun mä en tiedä. Sillä voi olla jokin merkitys tai ei. Miten mä saan tähän varmuuden on se, että mä kysyn taas ihmiseltä, joka päätti, että siihen musiikkivideoon tulee risti väärinpäin. Mutta siinäkin on se, että ei tiedä, että valehteleeko hän vai ei, koska hän on ihminen. Mutta jos niinku haluaa sen miten siitä voisi niinku oikeasti saada sen tiedon, että se on 100% totta, että miksi se on siinä niinku väärinpäin ja oikeinpäin, on se, että sä saisit kyvyn niinku tietää varmasti, että valehteleeko hän vai ei. Tai niinku, valehteleeko hän vai ei. Niin sen takia minä uskon, koska on sitä symboliikkaa juuri. Mutta siis minä oletan, en minä voi tietää, koska se ei ole sitä varmaa tietoa, että se oikeasti on. No sitten mennään semmoiseen viimeiseen, se ei välttämättä ole salaliittoteoria, mutta semmoinen, mitä jotkut uskovat, että siis onko maapallo pyöreä vai litteä?
jos minulta kysytään, niin minä sanon, että minä oletan, että se on pyöreä, mutta minkä muotoinen maapallo oikeasti on, niin minä en osaa sanoa. Siis miksi minä, tai miksi mielestäni maapallo on pyöreä, tai oletan, että se on pyöreä, on se, että minulla on koulussa minulla on kirja, jossa lukee lause maapallon pyöreä. Tai että siinä kirjassa on kuva maapallosta, joka on pyöreä. Niin silloin minä voin ajatella, että ahaa, tässä kirjassa lukee, että maapallo on pyöreä ja siinä on kuva pyöreästä maapallosta, niin se tuo semmoisen ajatuksen, että maapallo on pyöreä. Siis. Mutta en minä voi kiistää sitä asiaa, että se ei olisi litteä, koska tähänkin minä saan vastauksen sillä, että minä menen avaruuteen näin minkä muotoinen maapallo on, ja sitten mä palaan maailmaan ja mä voin sanoa kokemuksesta, että maapallo on pyöreä. Koska mulle tuli se ajatus, että kun mä en tiedä, niin maapallo voi olla vaikka kolmion tai neliön tai X:n muotoinen. Koska siinä oli just se, että mä en ole itse nähnyt maapalloa sen omassa silleen fyysisesti katsonut sitä ja nähnyt, että se on pyöreä. Joo. Eiköhän tässä sitten ollut tärkeimmät tästä salaliittoteorioista ja niihin liittyvistä. Tai voisin vielä sanoa sen, että varmasti monesti huomasitte sen, että mä käytin sitä, että mä oletan, koska siinä on tosissaan salaliittoteoriassa se, että on se ajatus jostain, mutta siitä ei ole koskaan täysin varma. Se on ehkä se ydin se salaliittoteorioissa tai miten niitä ajatellaan. Että jotain voisi olla, mutta siitä voi olettaa, että on jotain, mutta ei välttämättä ole todisteita sille, että se on oikeasti olemassa. Näin. Mutta mä voisin nyt tässä kohtaa lopetella. Ja tykkää, kommentoida näitä vaikka kavereille, jos tykkäsit. Kommentoi ihmeessä. Se on vielä kerran ja se olisi moi.